Hei, tässä Kinnusen Kari Relionin tilitoimistosta ja käydään tässä videossa läpi, että kuinka otetaan tämä NetVisorin kuittikamera käyttöön. Se alkaa siis sillä, että kirjaudutaan ihan tänne NetVisorin tietokoneversion puolelle osoitteessa login.netvisor.fi ja tännehän kirjauduttiin ihan niillä omilla henkilökohtaisilla pankkitunnuksilla. Ja kun sitten pääsee NetVisoriin kirjautumaan, niin pääsee tähän tiedotusnäkymään ja se kuittikameran käyttöönotto löytyy täältä laajennuksien alta ESCAN-asetuksista. Tässä siis pitää NetVisorin puolella antaa kirjautumistunnukset, eli sähköpostiosoite, ja luodaan salasana, ja sen jälkeen voidaan mennä puhelimella lataamaan se Visma Scanner-sovellus, mitä käytetään. Mutta tuohon tuleekin jo tuo sähköpostiosoite tuolta käyttäjätiedoista, täältä oikeasta yläkulmasta omista perusasetuksista tulee osoite valmiiksi, ja annetaan sitten salasana siihen vielä. Siinä on oltava vähintään 8 merkkiä ja 1 numero, 1 erikoismerkki, 1 pieni ja iso kirjain. Laitetaan siihen salasana ja sen jälkeen voidaan painaa tuosta, että luo tunnukset. Sitten siirrytään tuonne kännykän puolelle. Mullakin tässä näkyy minun kännykän ruutu. Niin mennään Play-kauppaan täällä ja haetaan täältä Visma Scanner-niminen sovellus. Ja painetaan asenna. Noin. Ja se voidaan sitten avata. Ja tässä vaiheessa tämä kysyy, että mihin Visman ohjelmaan tämä skanneri kytketään. Ja rullataan sivua alaspäin, niin täältä löytyy Visma NetVisor. Valitaan se. Sen jälkeen tähän syötetään se sähköpostiosoite, mikä oli sillä NetVisorissa laitettu. Sekä sitten se salasana, mikä sinne NetVisoriin juuri syötettiin. Ja painetaan kirjaudu. Tämän jälkeen se vielä kysyy, että mihinkä NetVisoriin tämä linkitetään tämä ohjelma. Minulla täällä on pitkä lista näitä asiakasyrityksiä, mutta teillähän siinä olisi vain se teidän oma yrityksenne tässä listalla. Ja näitä voi lisätä ja poistaa myöhemminkin, mutta mä etsin täältä oman testifirmani. Ja jatka. Ja tässä näkikin sitten tilanne, että tällä hetkellä siellä ei ole yhtään dokumentteja lähetettynä tai historiassa. Ja kun haluan sitten ottaa uudesta kuitista kuvan, niin painan vihreää kameranäppäintä. Ja tässä vaiheessa sovellus kysyy, että annetaanko tälle lupa käyttää niin kameran toimintoja ja laitetaan tätä sovellusta käytettäessä. Sitten voidaankin osoittaa puhelimella suoraan kuittia kohti, tähdätä niitä kuitti näkyy siinä kokonaan ja selkeästi ja painetaan kameranäppäintä. Se ottaa sitä kuvan. Jos siinä sattuisi olla paljon tyhjää tilaa, niin tuosta oikean alakulman painikkeesta pystyy painamaan ja rajaamaan tätä. Pääasia, että kuitista saa selvää tästä kuvasta. Sitten painetaan tuosta täpästä, että kuitti on ok. Ja tässä vaiheessa sovellus osasikin jo tunnistaa suoraan kuitista tuon loppusumman ja maksupäivän, että niitä ei tarvitsekaan meidän siihen syöttää. Annetaan kuvaus siihen sitten, että kahvitarvikkeita ostin toimistolle. Niin osaa kirjanpitäjä sitten tiljaida tämän oikein. Sen jälkeen voidaan valita täältä vielä lisätiedoista, että mikä oli tämän maksutapa. Että tässä on tärkeää valita, että oliko se maksettu pankkikortilla vai luottokortilla vai käteisellä. Tai jos on matkalaskuosiota NetVisorista käytössä, niin voidaan kirjoittaa tämä niin kuin suoraan matkalaskullekin tämä kuitti. Mutta minä nyt valitin tämän tästä, että se meni pankkikortille. Samoin jos sattuisi olemaan käytössä kustannuspaikkoja, niin tästä voitaisiin valita se, että kirjoitaanko tämä nyt Lappeenrannan vai Imatran konttorille tämä kahvitarvike. Valitaan vaikka Lappeenranta tässä tapauksessa. Mutta jos ei ole mitään noita laskentakohteita, niin riittää, että annetaan kuvaus ja valitaan maksutapa ja sitten painetaan nappia, että lähetä asiakirja. Niin se oli sitä kautta sitten samalla minuutilla se siirtyy tuonne NetVisorin puolelle ja sieltä kirjanpitäjä pystyy sen sitten käsittelemään, liittämään sen niin tarvittavan kohtaan, että joko tekee tositteen tai laittaa sen niin matkalaskulle tai luottokorttilaskulle tai minnekä se kuitti kuuluukaan, niin se on hänen tehtävänsä sitten.